Ja loistavaa keskiviikko-ilta-aikat katsojat. Olette tulleet jälleen kerran seuraamaan FC Singupitsan ESEA Season 52 ottelua. Tänään meillä vastassa on tosiaan ROC Team. Ja tänään minä olen tosiaan Niko Koutonen ja mun kanssa tätä selostaa tietysti. Artturi Nikunen. Terve. Ja tosiaan tänään on vähän tämmönen hiljaisempi live-lähetys, mutta kiitos todella paljon, jos olet tänään paikalla meidän kanssa tätä ottelua katsomassa. Tosiaan breaking news. Tänään tuli yllättävä tieto, että Kaapo Hikimato Kuusela ei pelaa, vaan ikävä kyllä bännien takia Hikimato joutuu korvaamaan Dr. Tren. Mitä Artturi näkiksiä tähän tilanteeseen? Ai, paha mennä sanoa. Toivotaan vaan, että Kevin jo formissa. Niin. Eiköhän se Kyllä. siitä. Aika puskissa tämä uutinen tuli. Tosiaan FC Singupitsa on tähän mennessä voittamaton joukkue ja tosiaan mekin ollaan tehty kaikki nämä grafiikat jo tälle päivälle ihan sen mukaan, että Hikimato serverillä olisi, mutta nyt tosiaan tämä ikävä uutinen tuli nyt ihan 5 minuuttia sitten ja ikävä kyllä nyt tänään Hikimato ei sitten ottelussa pelaile. Se on harmillista, mutta sille ei nyt voi tällä kertaa mitään. Mutta tosiaan pitemmittä puheita, niin pitäisikö meidän Arturi sitten lähteä katsoa päivän kokoonpanoa, vaikka se nyt ei ihan pidäkään paikkaansa? No, katsotaan tuosta. Ai, sieltä. Kyllä. Eli tosiaan rosteri pitää 4/5 paikkansa. Jonne B. Affleck on tänään mukana, meidän loistava Lappeenrannan osuja. Samoin joukkueen viisain pelaaja, IGL, AVP-pelaaja Werneri K. Koivuniemi, myöskin tänään mukana. Kasper Kapi V. Petoniemi, myöskin mukana tänään. Ja Arttu Plaki Teittinen täydentää joukkoa. Mutta tosiaan Kaapo Hikimato Kuusela ei pelaa tänään. Kaapo Hikimato Kuusela sai 5 minuuttia sitten vuoden bännit feisit alustalle. Bännit tuli pelikieltona, joten se estää osallistumisen ESEAan. Niitä selvitellään, voidaanko se pelikielto vaihtaa jonoestoksi, jolloin Hikimato saataisiin takaisin mukaan, mutta sitä ei vielä tiedetä. Toki kovasti toivotaan, että Kaapo saataisiin vielä jatkossa mukaan, mutta kyllähän tämä Arturi jättipommi tähän iltaan oli. Joo, nyt on Hikimadolla käsiraudat selän takana ja häkki on heilahtanut niin sanotusti, mutta toivotaan, että saatais Hikimato takas kentille. Mutta eiköhän Kevin paikkaa kuitenkin ihan kivasti. Hikimatoa kuitenkin kohtuullinen osuja on. Kyllä. Mä oon ihan samaa mieltä ja siellä otellaan vielä, tässä on meillä 7 minuuttia aikaa ennen kuin karttaveto alkaa, niin tosiaan vastassa tänään aikamoinen porukka, semmonen kuin ROC-tiimi ja tosiaan porukka on pyytänyt kovasti niin kuin sitä, että näkis vähän porukan eloa ja vastustajien eloa, meidän poikien eloa ja näin poispäin vähän pelaajanimiä, että voi vähän niin kuin siitä zoomailla ja arvailla, niin minähän on nyt ruvennut sitten juustonapsusormiseksi hakkeriksi. Ja meikä tuossa 5 tuntia tappeli tommosen nettiselaimen kanssa. Ja nyt meillä hyvät ystävät on Singupitsan erittäin alkeellisilla grafiikoilla tehty ensimmäinen Faceit-aula. Sample tähän liveen tehty, niin pitäisikö Arturi se esitellä yleisölle? No, otetaanpa tuosta. Pam. Se nyt ei pidä paikkaansa tuosta Hikimadon kohdalta, mutta Kevini on Dr. Treni on 2607 elo. Ironista tässä on se, että nimenomaan tämän grafiikan kanssa tappelin siinä, että saan sinut ja Dr. Trenin pois näkyvistä ja nimenomaan nämä 5 herraa tuohon näkyville ainoastaan tässä rosterissa, ettei tule mitään sekaannuksia. Mutta nythän tosiaan Dr. Trenia ei tuossa näy, mutta kerrottakoon sen verran, että tällä hetkellä Dr. Tren on semmoinen 2,7 KL osuja aika pommi averageilla siellä Dr. Trenillä on 15 AVG tällä hetkellä, mutta on yleensä semmoinen 18 AVG, 19 AVG sonni tai baittaa ja ihan miten tahansa haluatte sen ajatella.
tosiaan, jos meillä kästereille jotain kysymyksiä, niin laittakaa tuonne chattiin, ehdottomasti vastaillaan kysymyksiin. Tosiaan tähän mennessä voittamaton FC Singupizza lähtee nyt siis kauden 8. peliin. Ja viime livessä todistettiin huipuhetki, kun FC Singupizza kävi ensimmäisen kerran tämän Open 10 liigan, jossa tosiaan 700 joukkuetta ykkössijalla. Mitä näkiksi tuli tähän iltaan muuta kuin tämä Hikimadon jätti uutinen? No siellä on paskavihu, ei siinä muuta. Mutta hei, tuollahan on kysymyskin tullut. Ai, toksisuuspännejä, kun siellä on jaettu, niin ei oo. Ei ole jaettu toksisuuspännejä, vaan Hikimato sai pännit, koska oli liian hyvä tuohon eloon. Harmi. Siis mulla tää Twitchi pätkii. Mä siis näen tätä chatti ei tuu mulle just tästä reaaliajassa, mutta toksisuusbänni siellä ehkä, ja mä en tiedä mihin tää pelikielto johtuu. Ja mehän tietysti kiistautetaan tämän, koska Hikimatoa tunnetaan siveyden ja sipulina ja tosi kohteliaana ja kivana kaverina kaikille. Toivotaan kovasti, että Hikimadolle oikeus koittaa ja poika pääsee takaisin kentille, koska otteet on ollut vahvat jokaisessa kauden ottelussa. Kyllä, ja meillä on hyvät asiaajat onneksi yhtiön puolesta, niin ei ole silleen Hikimadolla mitään hätää, että saadaan varmasti kyllä kentille. Kyllä, ja historiastahan muistetaan se, että nämä CS:ään liittyvät oikeudenkäynnit on mennyt aina vastaajalle edullisesti ja voittavasti, joten lähdetään luottavaisin mieliin haastamaan Faceitia oikeuteen tästä, jos Hikimato ei saa oikeutta muita teitä pitkin. Tosiaan sen verran tiedetään tämän päivän vastustajasta, että kartta tulee todennäköisesti varmaan olemaan taas Ancientia tai Nukea, näin mä veikkaisin. Vastustaja on bänninyt 3 kertaa Miraken, Ancientia ei kertaakaan, kerran on bänninyt Nuken, Anubista ei kertaakaan, Inferno, Dustia ja Trainia bännännyt vaikka kuinka paljon. 5 Ancientia pelattuna ja 2 Anubista, eli kyllä me Singupizzan pelihistorialla odotetaan tänään Anubista tai sitä Nukea pelattavaksi, eikö vain? No en usko kyllä, että Anubista, mutta varmaan joo, mä en tiedä sanoa, että mä kuulin komia. Mä saatan olla kanssa kännissä. Kello on niin paljon. Kyllä. Joo, mä veikkaan, että Singupizza lähtee sillä Anubis-bännillä liikkeelle ja no en tiedä, se on varmaan niin kuin sanoit, että Nuke tai Ancientti, mutta sehän nähdään tossa 2 minuutin päästä alkaa servobännit ja saadaan se pois alta, niin päästään osioon nimeltä Oisko Mirage? Kyllä. Oisko Mirage-osio tulee sitten siinä kohtaa näkyville. Ja tosiaan, jos teillä jotain kysyttävää meiltä on, niin laittakaa ehdottomasti kysymyksiä chattiin. Me vastaillaan niihin ehdottomasti mielellämme. Ja tosiaan me vaikutetaan Singupizzan puolesta myös highlightien ja muun pelisisällön puolesta tuolla TikTokissa, Instagramissa, YouTubessa ja Twitterissä, niin sinne ehdottomasti kannattaa laittaa myöskin seurausta tulemaan, niin näette uskomattomia FC Singupizza momentteja. Joo, ja osaatko sanoa, että onko se pizzalahjakortin voittaja vastannut vielä? Ei ole tainnut vastata. Joo, itse on vastannut. Ai, okei. Meillä oli siis bugia, että mä en saanut Whisperiä lähetettyä tällä Singupizza-akkoontilla hänelle. Mun piti mun omalla Twitchillä laittaa se Whisperi, ja sit siinä kului joku 5 päivää, ja nyt se on niinku ilmeisesti mennyt. Hän ei halunnut koko pizzalahjakorttia itselleen. Hän kysyi, että voiko laittaa tilisiirtona, ja mä sitten kilttinä poikana laitoin tilisiirtona, koska se oli mullekin helpompi juttu. Se asia on hoidettu, mutta nyt koitetaan järjestää rahaa, että saataisiin uutta arvontaa pystyyn teille ja heti kun se vaan järjestyy se raha, että saadaan giveawayta jakoon, niin me sitten totta kai ehdottomasti myöskin tehdään. Joo, kyllä. Juurikin näin. Ja 35 sekkaa servobänneihin. Ja en tiedä, vihollinen ei ole kyllä paperilla mikään hirveän hyvä. On siellä ihan kohtuullisia AVG-tappoja peleistä ja näin. Ja silleen poispäin, mutta kyllä paperilla on vahvempi joukkue Singupizza, mutta eihän sitä tiedä minkälaista taktista viisautta sieltä löytyy. Mutta sehän nähdään pian. Haiskahtaa kuseeta, se onkin siirretty vain organisaation tileille. Ei ole siirretty. Pitääkö meidän nyt ruveta laittaa TikTokiin jotain tiliotteita, että ihmiset näkee, että ollaan legittejä? Varmaan. Siis me ei ikinä kusetettaisi. Ei todellakaan.
Mutta siis ihan käsi sydämellä, jos me vaan jostain taas rahaa saadaan tähän toimintaan, niin ehdottomasti. Huutomerkkitiliot. Mutta siis meillä ei ole mitään pekosummergivaaveita täällä, tietäjät tietää, mutta täällä on Kyllä. Hei, servubändi niin, on tulilla. Mennäänkö? Joo. Haluatko sinä ensimmäistä kertaa nyt Kyllä, ja seuraavaksi vuorossa osio nimeltä Oisko Mirage? Let's go! Kyllä. Ja siis tosiaan tämä osio kertoo siitä, että meidän joukkue inhoaa kaikkia muita anime-karttoja, paitsi Miragea. Mirage on meidän koti, Miragea me halutaan. Ja siellä on lähtenyt jo mappipäni liikkeelle. Ensimmäisenä sieltä lähtee Inferno pois. Kyllä. Ja Anubis. Kyllä, Trainikin lähtee pois, Nuke lähtee pois, Dusti lähtee pois. Nyt täällä kyllä semmoista kilpaa näitä karttoja bänitä, että mitä tässä ei selostajakaan pysy selvillä. Enää Mirage ja Ancient siellä jäljellä. Se on meidän päätös, mennäänkö Mirageen vai Ancienttiin. Päästäänkö Mirageen? Molemmille joukkueille hyviä, mutta kyllä Miragessa meillä on tilastojen mukaan selkeä ylivoima, joten toivotaan, että se Mirage sieltä päätetään ottaa. Mentiin Ancienttiin. Okei, Mirage lähti bännille. Meidän joukkue päättää bänniä. No. Mirage, vaikka vastustaja siis on pelannut 5 Ancienttia tällä kaudella. Vähän jännä päätös, mutta ehkä siellä on vastustaja sitten päättänyt, että siis meidän pojat päättänyt, että meillä on nyt jotain kehiteltynä. Okei, ja nyt kävi jotain mielenkiintoista. Singu Pizza on voittanut ottelun, mutta ilmeisesti on kyllä nyt joku ongelma. Siellä Vihu kallaa supporttia. Mä veikkaan, että kävi tää perinteinen bugi kävi, mutta... Joo. Tepar tuli semmoinen homma, että poistapa väliaikaisesti Hikimato sieltä meidän aktiivisesta koko rosterista helvettiin. Että se ei nyt bugaa siellä ainakaan. Niin sit kun ne tekee uudestaan, niin se Hikimato ei bugaa siinä uudestaan. Jos viitit sen fiksailla, niin mä voisin sillä aikaa vastata kysymykseen. Oota. Sanohan vielä mitä sanoit. Mä tossa sekoilin. Niin, sinne ESEA, mistä aikaisemminkin siirtelit Hikimato, niin ota se kokonaan pois sieltä meidän ESEA-rosterista. Niin se ei bugaa ainakaan siellä sitten. Koska toi Hikimato näkyy tossa, niin se voi olla sen takia. Ei, mutta se tuli meidän puolelle se voitto. Niin tuleekin, mutta siis meillä on käynyt tämä aikaisemmin vanhassa joukkueessa niin peliääryssä ja silloin se... Niin. Se pitäisi ottaa pois katsotaan nyt tätä, miten käy tässä Ei ja siellä on Urbani chatissa, Urbani bänneille. Ei vitsi, äläkää bännikky. Antakaa olla. Nyt hartu se Hikimato helvetti siltä rosterista, kun toi Puki kävi viimeksi silloin peliäärykaudella, niin siinä mielessä käy ikävästi. No otetaan pois. Vanhalla miehellä sykeet täällä nousee, kun ei voi olla varma, että jos se Puki onkin meidän puolta, niin me tästä saadaan sitten häviä. Haluatko sä että mä kikkaa sen täältä sijaisista ihan? Poista. Joo, poista rosterista. Joukkue saa vissiin olla. Joo. No. Organisaatiolle viestiä, että vois mennä katsoa tuon Faceitin matchroomin sitten, ei muuta, moi. Joo, me saatiin sieltä kivat infot vielä, mutta oltiinkin jo onneksi aula laitettu päälle. Joo, kyllä sieltä saatiin No niin, mahtavaa. Asia toimii taas niin kuin pitääkin. Hetki pieni vielä joudutaan odotella. Tosiaan Ancienttia tänään pelaillaan. Olette päässyt seuraamaan siis FC Singu Pizza vastaan ROC-tiimin. ESEA siis 52 ottelua. Ja tosiaan FC Singu Pizza, meidän joukkueemme tähän mennessä voittamaton. 7 voittoa, 0 häviötä. Siellä tosiaan joukkueesta puuttuu paljon pelaajia. Joo. Mutta... Oli laittamassa sen tuohon näkyviä katoa, että nyt puuttuu pelaajia. Niin se nyt puuttuu pelaajia. Lähettiin takaisin. Siis, pistetään päivän rosteri. Ja muistakaa, että Hikimadon tilalla on Dr. Train tänään. Kyllä. Eli tosiaan, jos vasta tulit liveen, niin 5 minuuttia ennen lähetyksen starttia tuli breaking news. Meidän joukkueen ehkä kovin silmäterämme, kovin osuja, Alfoin äijä heti Werneri K:n jälkeen. Kaapo Hikimato Kuusela sai vuoden verbal bannit. Ei vaan siis se oli sen takia, että se oli niin hyvä pelaa. Ei ole mikään verbalit. Joo, totta. No, aivan, joo, kyllä. Ja tosiaan, koska nyt Faceit ilkeili ja laittoi nämä pelikieltona, niin hän ei pääse osallistumaan tämän päivän otteluun. Sitä selvitellään, saadaanko ne jonoestoksi, jolloin hän pääsisi otteluun mukaan, mutta tosiaan tosi tämmöinen
juttu tapahtui just ennen tätä ottelu alkuun, mutta onneksi pelastava enkeli Dr. Tren oli saatavilla ja FC Singu Pizza pääsee tänään pelaamaan ihan täydellä rosterilla sitten tätä kauden 8. matsia. Mutta joo, Ja väistettiinkö me joo. nyt tuolta jos Artun sukunimi menee 5 kertaa putkeen oikein, niin mä pistän 20 euron lahjakortin. Väistettiinkö me se kysymys? Tai siis kommentti? Eikös me jääty siihen? Varmaan joo. Siis mä en ihan ymmärrä, mä en ihan täysin ymmärrä kysymystä. Mä oletan, Mutta- että puhutaan Blackista ja näin poispäin. Kyllä, Ehkä. me puhutaan sinusta. Totta, mä yritän parhaani. Mä en tiedä meneekö, mutta mä yritän parhaani. No niin, hyvä. Sulla ei vissiin ollut ongelmia senkaan, mutta mulla on ollut pieniä haasteita No pieniä, tämän mutta jutun kanssa. Tosiaan siellä joukkue pikkuhiljaa liittyy serverille. Muutamia minuutteja tässä menee vielä, niin sitten varmasti päästään jo ottelun pariin. Jos tosiaan ette ole vielä laittanut meitä TikTokissa ja kaikissa YouTubessa ja Instassa ja Twitterissä, näissä nuorissa medioissa seurantaa, niin tehkää se nyt. Sinne tulee näistä ottelusta parhaita paloja ja vähän behind the scenes sisältöä ja muutakin tämmöistä hupsun hauskaa nuoriso CS-settiä, niin laittakaa hei se seurantaa. Se auttaa meitä tämmöistä pientä piskuista suomalaista eSports-porukkaa todella paljon, joten iso arvostus, jos sen teette. Ja tosiaan, jos tulit vasta paikalle, olet siis tullut seuraamaan ESEA Season 52 ottelua FC Singu Pizza vastaan ROC Team. 5 minuuttia ennen lähetyksen alkamista tuli ikävä tieto, kun selvisi, että Kaapo Hikimato Kuusala on saanut täysin aiheettomat vuoden verbal abuse bännit. Ja näitä nyt selvitellään, että miten tämä on niinku tapahtunut. Ja koska nämä tuli pelikieltona, niin nyt joudutaan sitten selvitellä, mitä tämän kanssa tehdään. Siellä tuli kysymyksiä, että onko Hikimato parempi kuin Donkki, niin on. Ja kuka tämä Hellari, joka tuli liveen puhumaan, oli Jonne, mutta eihän Jonne Hellaria, vaan Jonne on Sonni, joukkueen yksi parhaimmista pelaajista. Ja milloin Singu Pizza ja Havu kohtaavat? Siis tällä hetkellä, koska Singu Pizza ja Havu on voittanut yhtä paljon pelejä, eli kaikki pelinsä, niin on yllättävänkin todennäköistä, että he voivat kohdata, koska toi joukkueiden puuli 700 joukkueesta, missä nyt Havu ja FC Singu Pizza on joku 20 kokonen, eli se on yllättävänkin todennäköistä, että FC Singu Pizza ja Havu voi kohdata ei ensi viikolla, vaan sitä seuraavalla viikolla. Miltä siellä näyttää? Siellä on lämmittely käynnissä. Molemmat joukkueet on jo serverillä, että pikkuhiljaa varmaan kohta puukkokierroksen puoleen päästään kääntymään. Mitäs sä, Arturi, söit tänään aamupalaksi? Pets. Singu Pets. Jaa. Aina, toisaalta miksi sitä hyvää vaihtamaan? Niin, no mitä sä ite söit? Mä edes muista, milloin mä heräsin joskus aamuna vettää 3 maissa aamulla. Mitäköhän mä söin? En mä syönyt mitään. Kynsiä. Aamuna vettä. Me puhuttiin jo viime livessä, että joku raja sille paskajaahamiselle sitten. Miten muistatko? En ole puhuttu mitään tästä. Yhden Ice Reaperin. Tai en mä syönyt, mutta nautin yhden Ice Reaperin. Ei niitä saa syödä, saatana. Pelaako Joo, Singu Pizza seuraavassa Elisa Gualeissa? Kysymys milloin nämä Gualit on, mutta hyvin todennäköisesti varmaankin pelaa, koska Singo Pizzalla olisi tarkoitus, että tästä toiminnasta tulisi niinku vakaampaakin ja näin poispäin, koska teitä katsojia on riittänyt näissä liveissä niinku yli odotusten joka kerta. Ja me tykätään ihan todella paljon tätä tehdä teille, niin todellakin jos vaan mahdollista, että joukkue pääsee pelannut kuolleita, niin aina niin kuin halutaan lähettää myöskin ne. Mutta onko sulla tietoa, Urban, maaliskuussa? No kyllähän me tehottomasti saadaan pojat sinne varmasti mukaan. Toivotaan, Ja joo. kyllä mä uskon näin. Ja tosiaan, jos vasta tulit paikalle, ottelu alkaa ihan hetken kuluttua. Lämmittelyä jäljellä 6 minuuttia, eli se on takaraja, mutta mä uskon, että aikaisemminkin päästään puukkokierroksen kimppuun. Ottelu on FC Singu Pizza vastaan ROC Team. ESEA Open 10 Season 52 kärkipelejä. Meidän joukkue FC Singu Pizza johti jo jossain kohtaa tätä 700 joukkueen ESEA Open 10 liigaa. Oli muun muassa Havun edellä. Ja nyt kävi sitten semmoinen tieto, että tämän päivän otteluun 5 minuuttia ennen lähetyksen alkuun
meidän joukkueen supertähti Kaapo Hikimoto Kuusela oli saanut vuoden verbal abuse bännit aivan ilman syytä. Ja nyt siellä selvitellään sitten, että miten tämmöinen oikeusmurha on päässyt tapahtumaan. Arturi, onhan tämä nyt aivan käsittämätöntä, että Suomen mukavin mies saa tollasen törkeän linnatuomio. On tuo ihan Oikeusmurha, että Hikimoto saa bännit, mutta sieltä tulee kysymys, että milloin tämä peli alkaa. Toivottavasti ihan pian, koska mulla alkaa kihelmöimään. En kerro missä, mutta kyllä, alkaa kihelmöimään. Ja nyt näyttää siltä, että saa morarundi käynti, eli ihan pian voitte ottaa matsia alkavaksi, kunhan selvitellään vaan toi, että kumman puolen kumpikin joukkue ottaa ja saadaan hudi kuntoon teille ja näin poispäin. Ja eli Hikimoto ei pelaa. No ei ainakaan vielä, mutta katsotaan. Onko varmasti ilman syytä? On. Oikeusmurha on tapahtunut. Hashtag free Hikimoto. Kyllä, sitä voitte spämmiä sinne. Vaan ja servulla. Niin, juuri näin. Mä en tiedä, siis joku viisas pelaajahan teki silleen, että kun se oli saanut 6 kuukauden peliesto sen takia, että oli poistanut vanhaa akkontinsa, niin hän meni sitten seuraavana päivänä Poveria ja osti 700 eurolla näytöjakoneen ja kaikki, että pääsi uudestaan freshillä akkontilla pelailemaan Faceittiin, mutta tämän legendan nimeä en kyllä muista. Muistatko sä, Arturi? Ei mitään hajua, mutta eikö Singu Pizza nyt ota kuitenkin CT-puolen? Mitä sä luulet? Kyllä Singu Pizza voitti Moraa. Joo, Singu Pizza voittaa Moran tässä. Ja alle minuutin sisällä päästään tosiaan katsojat pelin pariin. Jos tulit vasta paikalle, olet päässyt seuraamaan FC Singu Pizza vastaan ROC Team -ottelua. Tosiaan SS Division 52 pelataan. Tähän mennessä voittamaton FC Singu Pizza siis lähtee kauden 8. pelinsä yllättävien käänteiden jälkeen, kun 5 minuuttia ennen lähetystä saatiin tietää, että Kaapo Hikimoto Kuusela on saanut oikeusmurhana siis järjettömän tuomion vuoden verbal abuse bännit. Ja näitä selvitellään, että miten tämmöinen on päässyt käyntiin. Kyllä. Olet aivan oikeassa, arvon juontaja kollega. Ja. Se on juurikin näin. Nyt varmaan päästään ottelu pari, Arturi, eikö ole näin? Voisi näyttää äkkiä siltä kyllä. Pistetään tuosta vähän ääniä päälle ja bindit ei näytä toimivan, mutta sehän ei onneksi haittaa yhtään. Siellä taitaa olla kaikki kunnossa. Kyllä. Elikkä ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan FC Singu Pizza vastaan Rock Team. Täällä vielä odotellaan pientä hetkiä näköjään, mutta ihan varmasti kohta päästään liikenteeseen. Kyllä, tekninen passi meneillään, mutta sekin loppuu siitä ihan tuota pikaa. 15 sekkaa kellossa. Ihan just lähdetään liikenteeseen tähän otteluun. Hyvä yleisö! Ensimmäinen esiintyminen Kevin Dr. Trend Kartmaalta, tämä Viron lahja suomalaiselle Counter-Strikeille, astuu tänään ensimmäistä kertaa kehiin, työluvat on kunnossa. Ja Koutsi, se paskan puhuminen taas. No niin, nyt keskitytään. Pistolikierros lähtee sillä tavalla liikkeelle, sinne jää yksin pelailemaan Redin meiltä Werneri K. Muut pelaajat ryhmittyy tuonne P:lle, mutta aika nopeasti tajutaan, että P:lle ei mitään nopeita ole tulossa, joten Werneri K päättää kääntää tuonne CT-puolelle. Yksi pelaaja on sniikannut tuohon Donitsin lähistölle, ja nyt sieltä A-mainissa lähdetään sitten tulemaan, saa nähdä miten tässä käy. Laki haastaa sieltä, ei saa yhtäkään. Paladin menee saitille, laittaa pommia kiinni, saako Werneri mitään aikaan siitä saitin kulmasta. Tulee haastamaan, miten käy Wernerille, ei saa yhtäkään. Ja nyt näyttää tosi pahalta tää riiteikki. Plaki pääsee kynttilään, löytää sieltä ensimmäisen duelin. Kuitenkin Kvento antaa sieltä Shingun. Sieltä tulee seuraavana Kapi ja Dr. Tren. Saako kalaa? Sieltä tulee ensimmäinen. Nyt on kyllä vaikea. Kaikki pelaajat tulee tuota kynttilän kautta, mutta ryhmittyminen on aivan loistava tähän. Ja kyllä siinä, hyvät ystävät, ikävä kyllä käy niin, että ROC Team ottaa tämän pistoolikierroksen. Mitä näkisi Arturi tästä ensimmäisestä kierroksesta? En mä tiedä, vesti. Ei vaan siinä vihu meni sinne aalle yllätyksen kerran ja ei osuttu kohteeseen. Mutta harmin paikka. Ei mammit. Kyllä, paperilla vastustaja on sellainen tänään myös, että Singu Pizzan pitäisi kyllä voittaa, mutta siellä saattaa jätkillä olla vähän pasmat sekaisin, että mitä tässä just tapahtui ja fokus ei varmasti ole aivan täydellinen tähän otteluun. Mua vähän pelottaa, että tässä saattaa jätkillä olla ihan täys työpäivä tulossa. Siellä kuitenkin Werneri K päättää sijoittaa Desert Eagleen, muut joukkueen pelaajat
päättää pelata sitten noilla Usperiinoilla. ROC on päättänyt, että nyt me mennään tänne B-puolelle, Mutkasavu lentää ja saitille päästään ilman henkilövahinkoja. Master päättää, että nyt on mun aika tienata vähän mäkkikympillä rahaa, päättääkö mennä savun läpi? Ei vielä, granaatilla räjäytellään savua. Master saa ensimmäisen. Tää on kyllä puolimahoton, mutta jos tästä nyt pari asetta Arturi sait, niin tähän olisi ihan hyvä ekokierros kuitenkin. Joo, kyllähän se ihan kivalta voisi näyttää, jos sieltä pari irtoaa, mutta eihän sieltä mitään irtoa. No irtoaa sieltä yksi pää, mutta selviääkö Jonne? Ei selviä. Harmin paikka, yksi vihu kuolee ja näin poispäin, mutta ei saatu pyssyä, mutta ei se haittaa. Ja sieltä voisi itse asiassa modit pingata ton Apen kommentti. Oli aika osuva kommentti, jonka voin allekirjoittaa. Pakko sanoa siis, muistaakseni niitä voiton todennäköisyyden arvostuslukema oli näillä 40 paikalla tasaisena Ancientissa ja Mirakissa taas Singupizzan todennäköisyyslukema oli 80, kun tällä joukkueella se otetaan 40, joten statiikkojen puolesta täysin pöyristyttävä valinta tämä, mutta ehkä Singupizza on nyt kehitellyt tähän jotain nopeata, varsinkin joukkueen viisain IGL-pelaaja eli Werneri Koivuniemi. Kuitenkin sieltä rampilta lähdetään nyt työstämään, siihen tulee etenemissavu. Master päättää, että nyt tästä mennään läpi, nyt siitä pitää ottaa ensimmäisen, Dr. Red ottaa ensimmäisen, saako toisen, ei saa toista, nyt se B-site valahtaa sieltä. Sieltä kuitenkin Plaki tuossa loistavalla flankilla, ollakseen valmiina, Kapi samaan aikaan ottaa longilla duelia. Kvento ottaa nämä molemmat longikaverit. Plaki saa 3! Ja se on 1v1. Jonne V vastaan Paladin. Ollaanko hereillä? Paladin antaa sen singun sille kokaine Aimerille eli Jonnelle. Ja se oli siinä, hyvät ystävät. Rock Team menee 3-0 johtoon, Artturi. Pahalta näyttää, mutta pakko sanoa kyllä, että ei ne paskemmin pelaa. Että ihan haettiin se longi porukalla niin kuin kuuluukin ja tehdään niin kuin oikeita asioita. Ei siinä sen kummempaa, mutta saapa nähdä mitä FC Singupizza nyt tästä keksii. Pakko antaa kyllä iso käsi Plakille tuosta Montu-flankista. Loistava reagointi. Haistoi, että nyt sieltä Montulta kävelään. Tässä on mun paikka loistaa. Kamaheittäjä ei ollut valmiina siihen, että sieltä vielä tullaan. Joo, juuri se 3 tappoa nyt ei ihan riittänyt kuitenkaan otteluvoittoon, koska Paladin oli hereillä siihen Jonnen Montu-flankiin myös. Joo. Nyt ollaan päätetty, että A-puoli on tällä kertaa kuitenkin meillä se, mihin halutaan mennä. Siellä ryhmitytään Master paskahommo baittaa täällä B-ovilla. Varmaan hänkin kohta pikkuhiljaa lähtee Aalle päin liikenteeseen. Jonne yksin täällä Aalla. Nyt sinne liittyy mukaan myöskin Kapi V. Jonne voisi antaa tästä nyt Arturi pari shingleä. Kyllä se voisi ja kameramies lähtee helvettiin, kun Jonnella on tilanteet siellä ja Jonne pakittaa Donitsiin, mutta painaako Kapi savusta läpi? Ei, Kapi nyt ylää savussa. Toistaiseksi ainakin. Ja siellä nyt odotellaan, että saa jengi kasaan ja lähdetään varmaan yrittää, jos sieltä muutama fragi irtoa. Se ainakin vähän siltä näyttää, mutta katsotaan. Sieltä ottaa Hodakki vähän osumaan Dessusta ja pääseekö Jonne ottaa Hodakin, antaa singun. Antaako Siperiallekin? Ei anna Siperialle singua. Doktori ottaa Siperian alas. Verkku laitetaan saitille levyksi. Fläki ottaa Paladinin ja Kventon. Ja siellä on enää Doritsessa Masteri! Läki pidä kiinni sitä vitun pommista! Kapita Masteri, yes! Hyvä jätkä! Riittääkö? Riittääkö? Riittää! Helposti! Yes! Ja näin! Singupizza ottaa ensimmäisen eränsä. Paska ostolla. Siis Dr. Trent tulee 15 minuutin päästä ennen ottelu alkua kylmiltään joukkueeseen ensimmäistä kertaa mukaan. Vakuuttava startti ja jumalauta, että Blackillä kiskoo. Aivan uskomaton yksilösuoritus jälleen kerran. Tää antaa kyllä momentumi nyt vahvasti Singupizzan puolelle. Ja toivotaan. Pankkia. Ai vittu, eihän siellä ole jätkät on ihan persauki. Hyi, helvetti. Tämäkö vielä, niin meillä on mitään hätää, mutta yllättyykö Jonne ihan mällit midissä, mutta ei anteeksi Kapihan, se oli siellä ja oli siellä kyllä Jonnekin, mutta Kapi hoitelee Siperian helvettiin sieltä midistä. Mutta siellä nyyläillään tuolla haiveilla ja viritellään jotain paskavaloja, eihän nulla mitään tee, lähtekää himaa sieltä. Yllättyykö Blacky yllättyy, mutta Kapi treidaa ja Kapi treidataan myös. Lähteekö Kevin ottamaan Keviä haltuun? Kyllä siinä vähän haetaan infoa, mutta ei sinne uskalleta, sieltä saadaan info Paladinista. Mutta ei nyt tehdä mitään. Molemmat tiimit pysyy käytännössä paikoillaan. Kyllä, ja tää on vähän outoa, että no nyt siellä vastustaja päättää se keivi haltuun, mutta tuossa alkuvaiheessa siinä leinillä kytättiin silleen, että se keivi oli niin kuin molempien puolilta aivan täysin tyhjillään. Nyt siellä kuitenkin päätetään, että
Okei, Werneri ottaa kontaktia täällä redissä. Miten tässä käy? Saako Ai, verkku. Ei verkku, ei tuommoisia. Ei! T-kamat lentää. Kyllä. Kevini siellä keivissä edelleen hieroo seiniä, mutta toivottavasti sieltä löytyy se fragi. Ja Hodakki toivottavasti ei pääse ajoituksella, Kevin on valmiina. Ottaako plantin? Ei ota planttia alas, mutta verkku hiipi bossin kanssa longille. Ja sieltä tulee Jonne W avuksi. Verkku spotataan ja laitetaan matalaksi. Lähteekö Jonne yrittämään? Kyllähän lähtee, olettaisin. Onko valmiina ramppiin? On valmiina. Ja piikaa Paladinia, Keiviä antaa Paladinin pois, joka on 22 HP, helppo fragi, hyvä Jonne. Lisää näitä. Hieno erä. Loistava tilanne. Siis Artturi, aivan mahtava tilanne. Siis tääkin rundi, Kapi ottaa siis ihan todella hasardin duelin siellä midissä sitä Elpovia vastaan. Savuja reaatellaan, Kapi kuitenkin selviytyy siitä voittajana. Sitten tulee ensimmäinen leinidueli sinne Kisuun päin. Kisusta saadaan tradet puolikkaaksi silleen, että 3-3 tilanteessa jatketaan, jonka jälkeen siis todella vaikeasta asemasta Jonne V saa vielä käännettyä tämän rundin singupitsalle. Ja nyt se vastustaja on köyhä. Kyllä, ja Vihu trollaa siinä ihan helvetisti siinä Elpovissa. Kapihan oli ihan mällit siellä midissä, mutta ei siltikään saada tapettua. Ei se pohjaan laittaminen, se ei ole niin vaikeaa, jos se ei spray patternia opetellut, kun eihän kaikista jouda opettelemaan. No ei, mutta sehän käy meille. Kyllä. Tosiaan seuraava kierros lähtee liikkeelle. Siellä on Rock-tiimillä erittäin heikko osto. Dr. päättää ottaa vähän rehtiä ja antaa Shingun sieltä savun läpi. Ja sieltä Plaki ottaa samaan aikaan rehtiä tuolta keivistä. Dr. laittaa pohjaan lippaa. Nyt kannattaa olla tarkkana. Miten tässä käy? Ai. Nyt Dr. alkaa trollaamaan. Samaan aikaan Plaki kuolee Paladinille. Werneri antaa yhden. Tiedetään, että toinen pelaa ainakin ovilla. Ja kyllä Jonne V nappaa sen viimeisenkin siitä. Säikähdyksellä Artturi selvittiin tästä ekokierroksesta. Joo, vähän näytti pahalta jo osittain, mutta kyllä tämäkin vihollinen antaa Plakiin tulla haiveille heilumaan niin sanotusti. Ja Plaki pääsee nauttimaan helpoista frageista. Vaikka Plaki taas kyllä ottaa yhden vaan, mutta kuitenkin helppo se oli sekin. Kyllä, ja hyvät katsojat, jos vasta tuli seuraamaan ottelua, seuraa siis FC Singupitsa vastaan ROC Team ottelua. ESEA siis on 52 pelataan. Toistaiseksi voittamaton Singupitsa sai kokea 5 minuuttia ennen lähetyksen alkua järkyttäviä uutisia, kun joukkueen supertähti Kaapo Hikimato Kuusela sai vuoden pituiset verbal bannit ilman mitään syytä. Tätä oikeusmurhaa selvitellään tällä hetkellä, mutta toivottavasti se saadaan mahdollisimman nopeasti hoidettua. Kuitenkin täällä on kierros alkanut. Midissä aika passiivinen ote molemmilla joukkueilla. Siellä kuitenkin Kapi implikoi, että meillä olisi kuitenkin midissä useampikin pelaaja. Nyt siellä poltaa Simpleä pois. Rock saa selville, että täällä ei mitään erityistä pitoa on. Nyt siellä, ja nyt Kapi kuolee aikamoiselle singlelle. Ja nyt yhtäkkiä aluksi ei ollut mitään hallussa ROClle ja nyt on yhtäkkiä aivan kaikki. Joo, Kapi nautti pienestä kuulasta kallossa, mutta eihän se mitään. Blackillä Keivi hallussa ja Vihu myös odottaa, jos Black tulisi vaikka trollaa haiveille. Mutta katsotaan, lentääkö siellä B-kamaat. Siellä ollaan nyt virittelemässä jotain settiä, jos kameramies vaikka kävisi vähän katteleen B-ovilla. Kyllä, sieltä lentää B:lle kamaa. Ja onko Blacki Keivissä nyt hereillä pelaajaan nimeltä Paladin? Kyllä tähän on oltava herää. Nyt pitää Dr. Treni tähän urotyön nappaa ensimmäisen, nappaa toisen. Ei saa kolmatta kuitenkaan. Plaki nappaa sen Keivi-pelaajan. Nyt tiedetään, että molemmat 2 vikaa pelaajaa saitilla. Nyt pitää vaan tehdä tää yhdessä. 3 vastaan 2 retake FC Singupitsan puolta. Werneri holtaa tuota longi puolta. Nyt siellä lähdetään mönkiin mutka savu sisälle. Tää on nyt ajoitusten taistolla. Paladin vastaan Werneri K. Ja Paladin sen voittaa. Plaki Keivissä. Antaa Singu sille Paladinille. Ja nyt viimeisenä Kvento tässä keskellä saitiin rampilta. Tulee Jonne V. Plaki edelleen Keivissä. Nyt pitää vaan ottaa pojat tarkasti tää. Ja sonneja! Säätänä! On se Blacki vaan sonni. Aivan mahtavaa. Hieno retake Boyilta ja helvetin tärkeät entryt Keviniltä siitä. Aivan mahtavaa. Siis jotkut on pitänyt kuulupuheissa Blackia tämän porukan pummina. Vaikka Eloa on niinku todella merkittävästi ja on niinku näyttänyt tosi vahvoja otteita ja on pelannut tuommoista support-pelaajan roolia tässä joukkueessa, niin siis tähän otteluun, kun oikeasti tarvitaan semmoista suunnannäyttäjää ja sellaista pelaajaa, joka tekee niitä pelejä, kun
joukkue vähän helisee, niin se on kyllä ollut Plaki. Ampuu ihan järkyttävän tiukkaa tänään. Aivan ehdottomasti. Ja mä voisin väittää, että Plakin dueleista 85 ellei ylikin prosenttia on semmoisia dueleita, mitkä hän voittaa. Ampuu kyllä erittäin lujaa ja Kapi ottaa Hodakin savun läpi ja Jonne puskee Heavenin, ottaa Master ja Paladinin alas sieltä, aivan mahtavaa. Ja siellä on pommi B-ovilla ja toinen pelaaja näyttää olevan Elbovissa vielä paska H baittaamassa. Ja katoppa viuraa. Kyllä. Katoppa viuraa siellä. Lähtekää nyt pankkiin kysellä jotain lainaa. Kventtokin siellä, heitä se Galili pois ja hyppää monttuu. Joo, siellä on vastustajalla Klarna Galilit ensi rundilla tai sitten ihan vaan kelloilla mennään. Mutta tosiaan 4-3 tilanteessa tästä rundista ei kyllä lasta eikä paskaa tuu. Saa nähdä kuinka monella aseella Singupizza selviää. Toivottavasti nyt kaikki jäisi henkiin, niin tuo pankki Singupizzan puolelta alkaisi olemaan semmoinen, että melkein koko loppupuolisko saadaan sitten ostettua. Kato. Ottaako Pläki? Mitä? Ottaako Pläki? Kventto menee Onko piikka Pläkillä? Pläkiä. Pläki, oletko valmiina Pläki? Pläki ja Pläki ei oo valmiina. Just kun mentiin Gleisaan, niin heti Pläki saa Ei sitä saa saatana kehua. Ei Ei saa saatana kehua. Plaki vitun botti. Mutta sinne mennään Donitsin kahdella pelaajalla ja Dr. Trenni pitää vielä B-ovia. On. Siellä päätetään, että me ei mennäkään tänne Aalle. Yhtäkkiä Red Roomiin painetaan ihan kaasulla. Siihen ollaan kyllä hereillä. Tässä voi käydä kyllä vielä vaikka minkälaista köyhää. Nyt kyllä Ei hirvittää saatana. juontajaa, mutta Aalle mennään ja siellä on tähtipelaaja Jonne V valmiina. Onko Vihu valmiina, että Jonne V on valmiina? No ei ole valmiina, vai onko sittenkin? Siperialla bossi kädessä Jonne temppelissä ja Kevini tulee Donitsiin. Pääsekö Kevini yllättämään? Nyt on joutus kohilla ja siihen istuu Kevinin piipun päähän. Hienosti. Vittu ollut lähelläkään. Ei siis, ei todellakaan. Mulla oli luotto. Hyvä jätkä. Ei vaan Ai loistavaa saatana. työtä. Ja Ei, semmonen juttu, että ensi viikolla muuten on sitten 2 peliä ja molemmissa peleissä on aivan järkyttäviä sonneja vihulla. Siellä on semmoista 4K ja 3,5K vihua, että silloin kannattaa olla ehdottomasti myös paikalla. Silloin päästään näkemään, että onko Singupizzasta vittu mehinkään vai lähdetäänkö me vaan himaan. Kyllä, normaalissa tapauksessa tämmöiset 2,5 botit FC Singupizza on tuhonnut 13-1, 13-2 tässä viime aikoina, mutta nyt sitten nähdään, kun vastustaja Elohilla, Average Elohilla ei semmoinen 1500 lisää, niin miten käy, kun siellä ei ole ihan turistit vastassa. Kuitenkin FC Singupizza ottaa vahvasti midia haltuun, Leiniä yrittää tavoitella ROC. Midia on hallussa, nyt siihen tulee Elbovin pelaaja ja Ai. HG Neymer jää suoraan savun läpi. On tää tosi ikävä tilanne. Sieltä kuitenkin Dr. Tren antaa hyvää höyläkankea, tekee todella heikoksi nyt Hodakin ja Paladinkin siellä todella lovina. Kyllä Tartturi näyttää vielä siltä, että kyllä tästä FC Singupizza voi vielä kaventaa tämän rundin meillä. Joo, kyllä tää on ihan tehtävissä. Siellä on kumminkin pari löysää vihua ja Siberia ei saa Kapia alas. Kapi on valmiin pikkuin. Hän Hodakki vielä Elbovissa. Lähtee luultavasti kävelemään sieltä. Mutta saapa nähdä, Wernerin pitäisi olla että maltilla tossa. Kyllä, Tietysti kyllä. Plakilla on, joo. ja siellä on Hive on vihulla täysin hallussa, mutta Kevin ottaa päähän Kventolta ja sieltä aukeaa B-saitti. Plaki on edelleen keivissä. Saa nähdä, voittaako dueleita. Ottaa ensimmäisen, Kapi ottaa toisen. Missä Kapi edes on? Joo, ei mitään. Kapi Mutta päätti poistua midistä. Joo, ei, niin näet. ei enää kiinnostanut ottaa Plakia sieltä kautta, niin tulikin toista kautta. ei, mutta takakautta. se oli ihan hyvä. En edes tajunnut, että niin kävi tuossa. Kattokaa Kapia, on se komea. Mutta vihollinen keiviin ryömitään ja pommi on keskellä saittia, vai onko? No onhan se. On. Mutta Plaki, oletko valmiina Masteriin? Oletko Hodakkiin? Ja olethan sinä. Vittu mikä sonni. Ja kato millä palleilla Plaki on tänään liikenteessä. Tossakin joku ehkä varovaisimpi pelaaja olisi satanut niin jäädä jiklaamaan, varmistelemaan. Plaki päättää, että kun mä tämän ensimmäisen saan, niin vaikka vastustaja tietää, että tästä mä tuun, niin mä silti viedään leveäksi, vannan singun, mennään elämässä eteenpäin, nukutaan ja mennään eteenpäin. Tilanne 6-3 ja tosiaan hyvät katsojat, jos tulit vasta paikalle seuraamaan, ensinnäkin iso kiitos, että olet tullut paikalle. Olet päässyt seuraamaan tähän mennessä voittamattoman FC Singupizzan matkaa. Vastassa tänään ROC-team. Ja tänään 5 minuuttia ennen lähetyksen alkua tuli suru-uutinen, kun joukkueen supertähti Kaapo Hikimoto Kuusela sai tälle Faceit-alustalle vuoden verbal-apuse-bännin oikeusmurha. Mutta tosiaan jätetään sitä jäppää mennyt myöhemmäksi. Siellä tosiaan P-site aukeaa jälleen kerran. Dr. Tren saa sinkun. Ja nyt Arturi näyttää siltä, että tämä rundi oli taputeltu ihan tässä suoriltaan.
No, eipä nuolosta näkö tipahtaa. Sieltä voi vaikka Blacki yllättää tai Werneri K, eihän sitä tiedä, mutta sieltä lähdetään pikkuhiljaa etenee saitille ja Vihulla on täysin longi hallussa, mutta Verkku ottaa Siberian alas. Saako vielä Hodakin? Trollaako Hodakki? Ei trollaa vielä. No trollaahan se. Verkko ottaa toisen alas. Rampilla 2 pelaajaa, 1 saitin kulmasta. Tsekataanko saitin kulma? Tsekataan. Ja se on siinä. Kiitos eräästä. Ehkä. No on se siinä. Mähän sanoin, coach. Pitää malttaa. Siis näähän näyttää ihan tavara-aseman pummeilta nää ROC-tiimin vastustajat, kun Werneri K tulee vähän vääräsilmällä siivuttaan longilta bossilla. Ja vaikka tosiaan vääräsilmä duelia vetää, niin silti pystyy ne vastustajat siitä tuomaan. Kyllä Arturi näytös siihen nähden, mistä lähtökohdista tähän otteluun 5 minuuttia ennen ottelun alkua lähdettiin. On. Jos tosiaan oot nauttinut tähän mennessä tästä meidän uskomattomasta viihdetuotannosta nimeltä FC Single Pizza Live Stream, niin hei, laita meidän TikTokit ja Twitchit ja kaikki nämä muut sosiaalisen median platformit seurantaan. Sinne tulee uskomattomia ottelu-highlightteja ja kaiken näköistä behind the scenes-kamaa ja kaikkea muuta hyvää CS-kontenttia nuorisomedioihin, niin me arvostettaisiin sitä kyllä tosi paljon, jos voisitte tulla meitä siellä seuraamaan. Se auttaa meitä, me tehdään tätä rakkaudesta lajiin ja arvostetaan jokaista teitä, jotka meitä supporttaa. Mutta Arturi, nyt lähtee sitten seuraava kierros liikkeelle. Mitä snäkiksi ja mitä luulet, että tässä ROC päättää nyt lähteä tekemään? Mä veikkaan, että B aukeaa ja siellä ollaan 4 vastaan 5 Single Pizzan puolesta ja Vihu vaan kuolee ja pommi keputaan. Niin kuin viime erällä. Hyvä. Toivottavasti. Jonneve ottaa ensimmäisen, sitten kuolee Siberialle. Siberia päättää, että nyt otetaan tää leini haltuun. Midi-kontrolli on täysin Single Pizzan puolella. Nyt on Dr. Trenille sitten ruokaa tulossa. Kuinka monta saa? Saa ensimmäisen. Saako poistaa? Nyt loppuu kuudin kesken. Uspi vaan kourassa. Siberia päättää, että nyt Dr. Treninkin leikki jää siihen. 3-3 tilanteessa lähdetään jälleen kerran B-riiteekin puolelle. Laki on päättänyt, että mä lähden pitkälle rundille. Mä tuun täältä ihan respan kautta. Werneri on bossilla keivipuolella. Kapi on päättänyt, että mä rauhassa ootan nyt tämän longin savujen kohta lähden sitten duelaan. Mutta siellä on 3 pelaajaa kapinappaa. Ensimmäiset sanoo kaverille, että hei, täällä on useampi. Poltto tulee nyt kapille, mutta nyt saadaan ehkä toi pommi eristettyä tosi näppärästi tosta. Dataa ei ole muuten, että molemmat pelaajat on tuolla longilla. Nyt tiedetään, että mutkassa lähellä 1. Kapi antaa toisen ja Werneri K antaa Shingun. Hyvä yleisö, FC Single Pizza menee 8-3 johtoon. Arturi, mites tää nyt on näin helpon näköistä? En mä tiedä. No, tietysti tilastot puhuu puolestaan, mutta eipä nyt hötkyillä, vaikka tilanne näyttää aika hyvältä. Milloin Jonne V. My Day kautta BTS-video Jonnen ESEA-ottelupäivästä? No, niin. Jos saadaan vissiin 1000 seuraajaa, niin kyllä mä sit siinä kohtaa jo lupaan, että Jonne V. My Day tulee. Tai jos ei tuu, niin Jonne V. Mä lupaan henkilökohtaisesti tilata Jonne V:lle Lappeenrantaan kusipellin. Joo, mä voin hoitaa sen kusipellin. No niin, mahtavaa. 20 saat siitä urakasta plus pensat ja päivärahat. No anyway, rundi lähtee siellä käyntiin. Viimeinen rundi tätä CT-puoliskoa Single Pizzan osalta. Plaki on ottanut koko leinin haltuun. Siellä vastustaja löydään basesta ulos, miettii varmaan, että mitä sitä ostais. Hodakki on tehty jo jostain kumman syystä ihan 1 HP, varmaan Elpo-pelityksistä tää on sitten tapahtunut. Ovilla ollaan, en ole ihan varma, että mitä ROC tässä ajattelee. Varmaan noista ovista kohta mennään läpi, mutta siinä on kyllä Plakilla loistava kulma ja polttoa tohon. Ei varmaan vastustaja aio edes heittää, joten nyt Plaki, sun päivä loistaa. Dr. Tren apuna myöskin, mutta Plaki antaa ensimmäisen. Antoi toisen, Dr. Tren tulee tradeemaan, Hodakki ja Siberia molemmat midissä, Jonne antaa ensimmäiselle Singun ja saako viimeisen? Saa. Hyvä yleisö, ensimmäinen halfi päättyy lukemiin 9-3. Joo, mäpäs reset. Rauhassa se hudi. Joo, puhuppa sä vaikka paskaa sinne, niin mä jäpä. Kaikkea sekavaa. Meillä on tässä pieni hetki aikaa puolten vaihdossa, niin jos jotakin kysyttävää meiltä tai tästä uskomattomasta pummiporukasta nimeltä FC Single Pizza, niin ehdottomasti laittakaa kysymyksiä. Ohtemain kysyy, että oliko Dr. Tren maanantaina pelaamassa? Niin tosiaan, olet varmaan vasta tullut paikalle, koska tosiaan 5 minuuttia ennen ottelun alkua tuli yllätys ja joukkueen tähtipelaaja Kaapo Hikimoto Kuusela joutui jättämään Verpalapusen bännien takia tämän ottelun, tai siis vuoden Verpalapusen, mutta siellä lähtee pistolikierros käyntiin. Siellä ensimmäisellä Kvento antaa Plakille Singun, Kokeneveri treidaa, Werneri ottaa toisen, Paladin trade. Siellä on 2 pelaajaa tuolla Heavenin suulla, mitä siellä tehdään. Siellä saa
kuitenkin datan ja siten haltuu Jonne V, mutta toi pommi jää varmaan aika ikävästi tuohon leinille. Jonne V jahtaa sieltä vastusta ja antaa singun. Ja samaan aikaan toisaalla Dr. Tren telottaa molemmat Heveni-pelaajat tonne Heveniin. Ja Ashe Singupizza menee 30 johtoon. Mitä helvettiä, Arturi? En mä tiedä, tää on vaan niin helpon näköistä kyllä. En mä tiedä siis mitä edes sanoa. Vihu vaan tuhotaan ja nautitaan elämästä niin sanotusti. Mä nopeasti sanon, tuossa tosiaan Ohtemaan kysyi, että onko Dr. Tren varapelaaja, niin hän on aikaisemmin ollut meillä varapelaajana, mutta tosiaan koska Hikimadolla nämä oikeusmurhan kaltaiset maailman mukaville miehelle on langitettu siis vuoden verbal se bännit pelikieltona. Me yritetään selvitellä, saadaanko niitä vielä niin kuin jonoestoksi, milloin hän pääsisi pelaamaan näihin ESE-otteluihin, mutta jos ei, niin Dr. Trenistä sitten todennäköisesti tulee joukkueen aktiivi kokoonpanon pelaaja. Eikä huono pelaaja olekaan, Werneri ottaa sieltä kuitenkin ensimmäisen joukkueen exekuteen A-puolelle. Paladin täällä yksin Hevenissä, feissaa siellä Elotehtaan eli Kapiveen, ja Kapive antaa singun. Werneri nappaa jo toisen, siellä Hodakki ja Masteri yksinäisinä CTC, ja nyt sinne tullaan sitten kaikkien karteronien ja kissojen ja koirien kanssa. Ja Dr. Tren nappaa molemmat, laittaa ne samaan lanaan, ja Arturi, kohta varmaan päästään jo pelaajahaastattelu pari, jos tätä tahtia jatkuu. Joo, kyllä tää kovasti siltä näyttää ja harmi, että nämä on näin lyhyitä nämä liveet ja ei päästä oikein niin nauttiin kunnon pelistä, koska ei. Mutta tää on tämmöistä lyhyttä. Kyllä vääntispelejä toivottaisiin, mutta siis tietysti ilohan se on nähdä, kun joukkue voittaa, koska tää on harvinaista herkkua, koska ensi viikolla, jos joukkue voittaa, niin en mä tiedä. Jos ensi viikolla joukkue voittaa molemmat ottelut, niin mä ajan kaljun. Sen mä voin luvata. Niin kova vastustaja on ensi viikolla vastassa. Klipaatkaa joku, niin pidetään sitten lupaukset kuitenkin ja laitetaan juontajasta kuvaa kaljuna tuohon haastattelun ruutuun, mutta on tässä nähty vääntispelejä, että on tää mukava nähdä välillä. Tässä nyt viimeiset 3 peliä on ollut ylijuoksua, jos en väärin muista. Kyllä, ja silleen Vihukin on ollut silti oikeustoimikelpoisia, että kyllä Singupizza on näyttänyt vahvoja otteita. Kuitenkin 13-11 tilanteessa mennään uutta kierrosta. Siellä on FC Singupizza päättänyt, että me lähdetään tuonne B-puolelle. Vastustajan kaikki pelaajat midi-puolelta ja A-puolelta ovat tuossa Hevenissä. Plaki ottaa ensimmäisen. Täytyy napataanpa kolttiin tuosta mukaan. Kumpi tämä voittaa? Plaki sen voittaa! Ei päässyt kuitenkaan karkuja Hodak Tradeen siitä kohtaa. Paladin nappaa Dr. Trenin. Master nappaa Wernerikoon. Ja nyt se on Kapi V33 HP:na vastaan 3 vastustajan pum. Ja tää voi Arturi päättyä vielä ihan miten tahansa. Kapi on kuitenkin Suomen viisain pelaaja. Kyllä, ja voitko katsoa että ketä siellä on vastassa? Tuli chattiin kysymys, että ketkä on ensi viikolla vastassa, mutta sen muista, että siellä taitaa olla EU Top 100 pelaajaa ainakin joukkueessa, että sitä 4K-tasoa ja pikkusen sitä alemmas on tiedossa. Siis molemmat joukkueet ihan puoliammattilaisjoukkueita, 4K, 3,5K. Toinen taisi olla joku Elogain joukkue ja sitten toinen oli joku Hekta. Mutta me varmasti niin kuin ilmoitellaan somessa heti kun tämä live loppuu, että minkä nimisiä joukkueita on. Kyllä, tai tuossa haastatteluaikanakin voi kaivaa. Joo. Kyllä, Kapi räplää rampilla kiveksiä ja kuolee näillä näppäimillä ja se tapahtuu 3, 2, 1, noin. Aika loistava ajatus. Mutta joo, siellä oli jotain muuta. Kuka tulee tänään haastikseen? Tänään tulee Werneri K-haastikseen, kyllä. Ja Hikimoto tulisi kyllä ikävä, mutta Doktorkin on kelpo pelaaja. Se on juuri näin. Kyllä, ja siis on tosi mielenkiintoista päästä kuulemaan tämän niin kuin uskomattoman uutisen. Jos tosiaan vasta tulit liven pariin, niin kerrottakaa nyt vielä kerran. 5 minuuttia ennen tämän ottelun alkua joukkueen tähtipelaaja Kaapo Hikimoto Kuusela sai siis oikeusmurhana pidetyn vuoden verbal abuse bännin käytännössä ilman mitään syytä. Mies on Suomen mukavin ja kohteliain. Ja nyt sitä selvitellään, saadaanko tämä pelikielto sitten muutettua jonoestoksi vai miten tässä käy. Mutta tosiaan tänään paikkaamassa ollut Kevin Dr. Tren Kartmaa Viron lahja suomalaiselle Counter-Strikeille, jolla myöskin työluvat kunnossa, joten älkää huolehtiko siitä. Pelannut äärimmäisen hyvin ja nyt sitten selvitellään. Ja mahtava kuulla tosiaan sitten mitä Werneri sanoo, minkälaiset tunnelmat tässä ottelussa on ollut. Siellä kuitenkin FC Singupizza päättää, että midin päin lähdetään menemään. Midi on annettu ROCn puolesta kokonaan haltuun. Monttua siellä lähdetään hakemaan dataa, tullaan valolla. Werneri ei ole yhtään valmiina, Plaki tulee Tradelle, ei sitä Tradea kuitenkaan saa. Ja nyt tää Singupizzan paletti sitten taittuu tästä silleen, että näköjään Donitsissa lähdetään ottaa duelia. Siitä ei kuitenkaan Jonne V selviydy voittaja, Kapi V ja Dr. Tren kahdestaan jäljellä. Ja
nyt tarvitaan Arturi kyllä ihmettekoja. Joo, mutta on niitä nähtykin niitä ihmettekoja. Ei ole mikään mahdoton tääkään. Kapista saadaan nyt dataa siellä Aalla ja poltto heitetään naamanneita ja pojilla on pommi myös kannossa ja kaikki viholliset hengissä, paitsi Kvento on erittäin lovi. Kevini lähtee hakemaan Redistä infoja ja ottaa näköjään päähän, kun Hodakki on puskenut Heveni ja kyllä nyt näyttää aika pahalta Kapille. Jos tämä klutsaat, niin sä oot 100. Ei vittu. Hyvä Kapi. Siinä on, siis mä jo näin sen, kun se mobiilepää on kilahdus sieltä tulee. Mutta tosiaan ROC-team kaventaa tämä ottelu 5-11, taktinen timeout ja FC Singopizzan puolelta. Toinen sellainen tähän otteluun. Ensimmäinen tietysti oli vaan meitä kästereitä varten saadaan hudia fiksuttua, mutta nyt on sitten jo ihan aikuisten oikeasti taktinen aikuista. Halutaan oikeasti miettiä, että mitä tässä tilanteessa tehdään. Jos tosiaan oot tykännyt tästä livestä ja on ollut hauska katsoa tätä liveä, niin me kovasti toivottavasti, että seuraatte meitä täällä Twitchissä ja laitatte myöskin meidän TikTokin tai YouTuben tai Instagramin tai mikä teidän lemppari lyhyt videosovellus onkaan, niin laittakaa se seurantaa. Se auttaa meitä tosi paljon ja rakkaudessa laji tätä hommaa tehdään, niin se olisi meille tosi iso juttu. Just näin. Miten sä Arturi näet, minkälaista pislataktiikkaa tai ekotaktiikkaa se FC Singopizzalta näillä yhdellä savulla ja 4 valolla lähtee tulemaan? Eiköhän se ole Aalle joku kontaktisetti. Vai mennäänkö siellä perkele midiin? No mennäänhän siellä. Hodakki nappaa ensimmäisen savun läpi, nappaa toisen. Siellä on Dr. Tren yhdellä HP:lla, Werneri ja Kapi, Tekari ja Kellon kanssa vähän enimmillä, mutta kyllä tässä nyt saa ihan täyden työn tehtyä. Tietysti pommin kiinni laittaminen olisi semmoinen, mitä tässä kohtaa ehkä toivottaisiin. Paladin päättää, että mä tuun ehkä tänne A-puolelle ennemmin. Siellä on nyt yksinäisenä pelaajana Master B-puolelle, joten jos nyt tuosta keivistä mentäisiin ja saataisiin jonkunnäköinen bait and switch, niin joku bait and switch tohon mutkaan, niin tosta saataisiin kyllä pommi ihan hyvin kiinni. Mä en ole ihan varma, että miksi ROC haluaa pelata tämän kierroksen tällä tavalla. No, se pommi näyttää menevän kiinni, Kapi vielä saa sen maan, ja nyt sitten nähdään, että kuinka paljon ROC osaa trollata vielä tässä tilanteessa. No, Hodakki nappaa siitä ensimmäisen. Dr. Trenikin lähtee, ja onko S tarjolla Hodakille? Ei ole, Werneri nappaako toisen? Ei nappaa toista. Mutta pommi saatiin kiinni Arturi ja ROC kuitenkin kaventaa 6-11 tilanteeseen. Nyt alkaa olla sellaiset paikat, että FC Singopizza varmasti oikeasti miettii, että miten tämä homma viedään himaan. Joo, nyt ei kyllä kannata mennä trollaan. Siitä saatiin tärkeä pläntti, josta saadaan vähän massin paskaa tuonne tilille. Niin katsotaan nyt, että siellä on taas technical pause. En osaa sanoa kumman puolelta. Olettaisin, että Singopizzan puolelta siellä Werneri K jakaa taktiikkaa ja positioita ja sun muuta, mutta katsotaan miten käy. Ehkä pojat trollaa tahollaan. Ne haluaa vähän jännäri matsia katsojille vaihteeksi, mutta toivotaan nyt, että tää kumminkin pikkuhiljaa rupeaa kaventumaan loppua kohti FC Singopizzan. Onko tämä 8. voitto, jos voitto tulee? Kyllä, ja tosiaan siis, jos olet ensimmäistä kertaa Singopizzan pelissä, niin se on tähdennettävä, että tämä porukka on siis tosiaan työttömiä CS-pummeja täynnä. Eivät kovin menestyneitä tuolla Face-alustalla edes aikaisemmin ole olleet, mutta kaikki on tiennyt, että heiltä löytyy sitä luonnollista lahjakkuutta. Kasasivat joukkueen yhteen, tai minä yritin alustaa, että he löytävät toisensa tuossa tammikuun alussa. Ja siis tässä 700 joukkueen liigassa ovat aivan keltanokkina käyneet jo ykkössijalla ja jakavat ykkössijaa siis tällä hetkellä käytännössä tässä liigassa edelleenkin. 7 voittoa, 0 tappiota. Ja nyt siitä ensimmäinen järkyttävä merkittävä aserundi lähtee liikkeelle. Siellä Siberia ottaa ison lässyn Naatista. B-puolella leinitila otetaan aggressiivisesti haltuun. Siellä on 3 äijä minisettari ja 2 pelaajaa pelaa B vähän passiivisesti. Nyt sinne midi lähdetään ottaa rehtiä. Dr. Tren nappaa ensimmäisen, Siberia Trade. Tiedetään, että siellä Simplessä on kaveri. Sieltä tulee savu läpi. Werneri nappaa ensimmäisen. Dr. Tren nappaa toisen. Nyt se on 4 vastaan 2 tilanne. Tiedetään, että viimeiset 2 pelaajaa todennäköisesti midi B-pelaajia on. Duelia otetaan Redia vastaan. Kumpi sen voittaa? Paladin sen voittaa, mutta Plaki kylmävillisesti Trade Arturi. Kyllä Plakilla pommi kannussa. Mitenkään. Ai, älä kuole Plaki, herran jumala, veilis saatana ylös. Plakilla tosiaan pommi kannussa ja koittaa antaa sen viholliselle, mutta nyt on kyllä löysä. Nyt jää Nade. Ei jää! Mitä vittua. Ja sieltä, hyvä, Kapi antaa Dr. Trenille pikku hedun sinne. Ja antaako Kevin? Kapi pitää aina ampua omia näissä tiukoissa tilanteissa. En mä tiedä, vittu mikä jätkä. Tuotetaan puhuttelun kyllä liveen jälkeen. No Kapi otettiin jo
sosiaalisen puhuttelun uuden TikTokinsa muodossa, joka oli tietysti äärimmäisen asiallinen ja kuvaava ja vielä menestynytkin. Joten käykää ihmeessä katsomassa Kapin savututoriaali meidän TikTokista @FC Singu Pizza. Kyllä. Ja siellä on Masterilla bossi kourassa ja säästelee sitä tuolla A-mainin puolella, mutta löytäisiköhän Kapi sieltä vaikka Fragin paskan vielä? Saattaa vaikka löytää, on nimittäin aika lovi, mutta no löytyyhän se sieltä. Kiitos bossista. Ja Werneri K löytyy myös liveistä näköjään. Mä en tiedä mitäköhän se voisi tarkoittaa, mutta nyt kuitenkin katsotaan, että mitä tässä voisi tapahtua vielä. Ja hyvä yleisö, kun tämä ottelu loppuu, niin älkää karatko mihinkään. Tämän uskomattoman uutisillan lopuksi, kun tämä ottelu on loppu, niin haastattelussa tosiaan Werneri K. CS meidän joukkueesta. Ja päästään kuulemaan vähän tuntemuksia, että mitä siellä on joukkueen päässä pyörinyt, kun 5 minuuttia ennen ottelu alkuun joukkueen tähtipelaaja saa vuoden verbal bannit oikeusmurhan toimesta. Dr. Ten ja Cocaine nappaa sieltä alta ensimmäiset entryt. Kapi V lähtee ottaa duelia CT:tä vastaan ja kyllähän tää on aika mahdoton nyt voittaa sitten. Dr. Tren nappaa sieltä sen Hodakinkin ja siellä on Master ja Paladin enää jäljellä. CT:ssä molemmat pelaajat, Werneri K päättää laittaa pommin maahan ja nyt on 40 sekuntia abouttia rallaa. Armon aikaa sitten Masterille ja Paladinilla keksiä, että mitenköhän helvetistä tää rundi vielä käännetään voitoksi. Joo, nyt näyttää kyllä siltä, että Singu pitsottaa 8. voittonsa ja se on rakkaat katselijat siinä. Ja nyt voimme siirtyä haastattelun pariin. Otetaan Werneri K linjoille. Mäpä nappaan Wernerin tuolta meille linjoille. Oikein hyvää päivää, Werneri. Päivää verkkuun. Hei, hello livelle. Mikäs tää kuva on? Mikä? Se on hieno kuva, se on äärimmäisen hieno kuva ja nyt aivan ennen kuin mennään ottelun pariin, niin käydään nyt ensimmäisenä läpi, että mitkä oli joukkueen tuntemukset, kun vain minuutteja ennen ottelun alkua tulee tietoa, että joukkueen tähtipelaaja Kaapo Hikimato Kuusela on saanut Faceitiltä langettavan vuoden verbalapuun se kilpailukiellon täysin ilman mitään syytä. No. Täysin ilman mitään syytä. Niin. Jätkät ei siis tässä missään tapauksessa implikoi, että tässä olisi jotain syytä. Kaapo Hikimato Kuusela rakastaa kaikkea ja on monimuotoisuuden puolella. Kyllä. Niin, Werneri, kerro ihmeessä, mitkä on joukkueen tunnelmat, kun tuli tietoa, että nyt joudutaan ottaa, tai päästään ottaan Kevin Dr. Trent Kartmaan mukaan, vaikka Hikimatokin siis tosiaan oli joukkueen yksi tärkeimmistä avaavista pelaajista, mutta tämmöinen vaihdos kuitenkin tuli, mitkä oli näkikset? No, hyvin. Dr. Trenillakin pelasi, mutta oli tuossa vähän nyt jännitti tuossa pelien lukua vähän pikkasen, mutta kyllä silti voitettiin. Olihan noin nyt aika paskoja, mutta en mä sanonut mitään aikaa, varmaan 8 erää. Siltikään. Kyllä. Ja siis tosi nätisti se kyllä klaarattiin, pakko se on sanoa. Siis todella hienosti niin kuin pelasitte. Tuossa kuitenkin ottelu ihan niin kuin loppukeskivaiheella vastustaja sai sieltä muutaman rundin pääsikö 11-6 vai 11-7 tilanteeseen teitä vastaan. Mikä siinä oli fiilikset, kun siinä timeouttiakin otettiin, että tuntuiko siltä, että nyt pitää keksiä joku eliksiiri, millä tämä homma hoidetaan hima? No siitä plakki otti timeoutin, en mä tiedä. Siis olihan, kyllä mä tiedettiin nyt 100%, että me voitetaan mutta tuntui vähän, että alkoi junnaan paikoillaan kaikki, mitä tehtiin. Kyllä. Ei ollut idea. No joo, se on ihan ymmärrettävää. Mulla ei se nyt kummempaa kysyttävää ole. Artturi, onko sulla jotain kysymyksiä Wernerille? No ei mulla mitään järkevää. Kysytään vaikka hikikarpaloiden määrä otsalla kautta ohimoilla. No nyt oli kyllä niin kylmä, että ei ollut niinku yhtään hikikarpaloa. Oliko lippalakki päässä, kun pelasit? Ei oo. No niin, eli päätäkään kiristänyt. Ei päätäkään kiristänyt. Okei, no Mut ei se on mitään. Ei yhtään. Se on hyvä. Se on tietysti hyvä kuulla. Werneri, vielä pieni vapaa sana, jos haluat sanoa yleisölle, niin stage is yours. No, muistua kunnioittain Hikimato. Ja näin. Oi vittu, ja paino helvettiin tältä kanavalta. Sä... Mennään, otapa, mä itse tein tämmöisen ihan pienen muutoksen tää. No, mihin se lähti? Ettei tässä käy mitään muutoksia, niin mä laitoin meidän me siis selostettiin julkisella kannulla tää ottelu, mutta luojan kiitos, ihmiset oli niin ystävällisiä, että meitä ei tultu trollaamaan. Kuitenkin, hyvä yleisö, tää ilta oli tässä.
omasta puolestani iso kiitos, että olitte jälleen paikalla. Teitä oli taas aivan yli odotusten. Ja seuraava kerran FC Singupizza siis pelaa tosiaan maanantaina. Silloin vastassa oliko Helga-niminen joukkue. Siitä tarkemmin tietoa muun muassa meidän Twitterissä, mitä sieltä vastaan tulee. Tämä oli tunteiden sävyttävä ja yllätysten sävyttämä ilta, mutta kaiken kaikkiaan kaikki päättyi hyvin ja haluan toivottaa teille oikein rauhallista ja mukavaa yötä. Joo, ensi viikolla vastassa ensimmäinen peli maanantaina. Tällä hetkellä ajassa 21.30 näyttäisi olevan, mutta koitetaan reschedulea sitä varmaan tuonne 9, mutta siitä infotaan Twitterissä ja joka paikassa, missä nyt infotaankin, luultavasti myös TikTokissa. Ja aivan mahtavaa, että on näin paljon taas jengiä täällä ja toivottavasti olette myös ensi-livessä ja kannattaa ehdottomasti olla ensi-livessä, koska seuraava peli ja sitä seuraava peli tulee olemaan varmasti todella tiukkoja. Ja siinä nähdään, että onko Singupizzasta mihinkään, mutta ei ole mullakaan mitään sen enempää ja ei muuta kuin oikein kauniita unia. Kauniita unia.